Ruokaa markkinoidaan yhä enemmän kotimaisuudella, mutta mikä on riittävän kotimaista? Hyvää Suomesta -merkkiä saa käyttää tuotteissa, jotka on valmistettu Suomessa ja joiden raaka-aineista vähintään 75% on suomalaisia. Lihan, kalan, kananmunan ja maidon on oltava täysin kotimaista. Sirkkalehtimerkki on suomalaisille vihanneksille ja hedelmille. Kasvisraaka-aineet ovat kotimaisia, jalosteiden muissa raaka-aineissa ei ole kriteerejä. Luomuleppäkerttu on kotimaisille luomutuotteille. Maataloustuotteen tulee olla 100% suomalaista ja valmisteissa suomalaisen raaka-aineen osuus pitää olla vähintään 75%. Maakuntien parhaat merkkiä voivat käyttää pienet ja keskisuuret elintarvikeyritykset. Kotimaisuusasteen on oltava vähintään 80% omakustannusarvosta sisältäen työn ja raaka-aineen. Pääraaka-aineiden on oltava täysin kotimaisia. Avainlipputuotteiden kotimaisuusasteen on oltava 50% omakustannusarvosta. Tähän lasketaan raaka-aineiden lisäksi myös henkilöstö, pakkaus ja osa markkinointikustannuksista.